Mä saatan ehkä puhua tänään kuin Runeberg, niin se saattaa liittyä siihen, että tänään on Runebergin päivä. Meillä on tänään luvassa vähän tämmöisiä erityisiä paikkoja Runebergin kodissa, mihin ei välttämättä normaalisti pääse käymään, että nyt on hyviä juttuja tiedossa. Tack detsamma. Här är vi nu, det är årets viktigaste dag då för det här huset. Det är det, absolut. Runebergsdagen har ju firats redan sedan hans levnadstid, så det är en viktig dag. Ditt jobb här, som, vad innebär det i praktiken? Jo, no, vi gör ju allt möjligt här. Vi har liksom hand om helt enkelt publiken. Så då handlar det ju om att både guida dem och det där att ordna program åt dem, allt från workshops, konserter, föreläsningar. Hur länge har du jobbat för Runebergs? Jag har kommit hit som sommarflicka 1990, men jag blev fastanställd 2004. Tästä huoneesta löytyykin sitten sun lempiesine tästä talosta. Niin... Joo, tämä huone on siis sininen kamari ja se toimi vierashuoneena. Ja täällä on sellainen upea kristallikruunu, mikä on Nuutajärvellä tehty. Ja tässä on tällainen filigraanilasi keskellä, mikä on aika hieno ja vaikea tekniikka. Lähdetään sitten taas hiukan eteenpäin. Vad händer här? Det här är herrarnas te-rum. Och här kan man då se Runebergs stora hobby, att jaga. Han fiskar också väldigt mycket. Runeberg fick ju egentligen all sin inspiration ute i naturen. De här revskinnena, så de är någonstans här från knutarna, har jag förstått. Jo, Runebergs jaktmarker var nog här nära, alldeles runt huset egentligen. Var i kojan upp på Sibeliusboulevarden och revarna sprang nog omkring här. No niin, nyt me ollaan päästy vähän edemmäs täällä kierroksella ja tultiin tähän vähän kasvien luokse, niin haluaisitko kertoa vähän enemmän, että miksi kasvit on täällä ja miksi täällä on vaikka näin isoja peikonlehtiä? Joo, nämä kasvithan on Fredrikan omia kasveja. Ne ovat siis ihan Suomen vanhimpia ruukkukasveja. Ja nämähän on elävää kulttuuriperintöä. Meillä on varakasveja, eli jos joku täältä kuolee, niin toki saamme samanlaisen. Se on hyvin tärkeää, koska muutenhan ne geenit olisi menetetty. Eli tästä pitää huolta koko ajan, että kasveja on riittävästi. No se on tärkeää ja nämä näyttää kyllä siltä, että näistä on pidetty hyvää huolta. Osa käy kesällä ulkona, siitähän ne tykkää, ja osa talvehtii myös meidän kellarissa. Vautsi! Joo, täällä talvehtii meidän kesäkukat, nämä nostetaan sitten kesällä tuohon meidän pihalle, mutta täällä talvehtii myös muita kaupungin kasveja, esimerkiksi agapanthus, tällainen sinisarja. Näitä on sitten siellä vanhassa kaupungissa kesällä. Vi här är referensbiblioteket och här finns då allt som Runeberg och Fredrika har skrivit och nästan allt som har skrivits om dem. Det här är då Fänrik Ståls sägna, Runebergs mest berömda bok. Och den börjar med vårt land, vår nationalhymn. Men det är många som har illustrerat Fänrik Ståhl. Allra först Theodor Staff, här är Torpflickan. Men ända till modern tid, alltså 2004, gör Ernst Billgren, den här svenska konstnären, sin version av Torpflickan. Nu har vi kommit till verkstaden, eller drängstugan. Vad händer här? Ja, det här är alltså varje dag en drängstuga och också en bagarstuga på Runebergs tid. Sen var det länge en hyresbostad och nu har det här gjorts om till vårt nya verkstadsutrymme. No, vi kommer nog att göra väldigt olika saker, kanske en himmel till jul, kransar till midsommar, lera, vad som helst. Men kanske jag mest väntar själv på den här tårtverkstaden, alltså vi ska baka Runebergstårtor här. Jag förstår, jag väntar också med iver på tårtverkstaden. Vi ska nämligen gå och smaka på Runebergstårtor nu till nästa. No niin, hej, tänään me ollaan nähty Runebergin koti, juteltu vähän torttupajoista ja kaikesta muusta, mutta päivän polttavin kysymys on ehkä se, että miten sä Jaan syöt sun Runebergin torttun? Syöt sä sen käsin vai syöt sä sen lusikalla? No, mun mielestä on olemassa vain yksi tapa syödä Runebergin torttua, se on käsin.
käsin. Kyllä se jollain tavalla. Mä oon vähän samaa mieltä. Se kuuluu siihen. Kyllä. Joo. Ei muuta kuin hyvää Runebergin päivää sulle ja myös sulle sinne kohon katsomaan. Hyvää Runebergin päivää. Hyvää Runebergin päivää.